Johdan Toni tässä terve. Haluaisin kertoa muutaman sanasen tästä Savagearin uudesta River Roads Paddle Ailista. Tämä on erinomainen sädi. Nyt on niinku pitkästä aikaa semmoista niinku kuumaa kamaa. Hyvä värivalikoima, luonnollista. Mitä on nyt päässyt itse testailemaan tätä, niin erittäin kova haukimagneetti. Näitä on vähän rajoitetusti saatavilla, että nyt löytyisi aika hyvin tästä hyllystä vielä, että suosittelen tulla omat hakemaan äkkiä pois. Näitä ei kauaa ole.